Julkaistiin viime viikolla video, jossa ajettiin puoliperävaunu yhdistelmällä ympyrää ja kyseltiin, mitä tässä mahtaa oikein tapahtua. Hyviä arvauksia tuli useita, mutta avataan asia vähän tarkemmin. Kyseessä oleva vaunuhan on varustettu ohjattavilla akseleilla. Koska perävaunussa on ohjauslaite, koskee sitä automääräyksen kohta 3,14. Tässä kyseisessä kohdassa kerrotaan siitä, miten ohjelaitteella varustetun perävaunun vaatimuksen mukaisuuden saa todeta rekisteröintikatsastuksessa. No, kaikki pyörii enemmän tai vähemmän E-säännön 79 ja sen liitteiden ympärillä. Siinä on semmoista kivaa pikku iltaluettavaa kaikille. Saa aika varman päänsäryn aikaiseksi. Se mitä videolla nähtiin oli tämän kyseisen E-säännön kohta 6.3.2. Tässä siis tarkastellaan sitä, miten nopeus vaikuttaa yhdistelmän takakulman sivuttaissiirtymään. Eli ladataan vaunu täyteen massaan, ajetaan ympyrää 5 kilometriä tunnissa, mitataan takakulmasäde ja tämän jälkeen nostaa nopeus 25 kilometriä tunnissa. Tässä kyseisessä testissä takakulman sivuttaissiirtymä ei saa kasvaa yli 0,7 metriä. Massan, yhdistelmän pituuden, alustan kitkan, jne. Takia muuttuja piisaa, eli käytännössä tätä testiä ei pysty paperilla tekemään. Ja tämähän on ollut määräyksen kirjattu jo pidemmän aikaa. Viimeisin automääräyksen päivitys nosti asian esiin, ja nyt tätä testausta on perävaunun hyväksynnän yhteydessä vaadittu, ja koska vaaditaan, niin myöhän testataan.